Huomenta kaikille täältä Roihuvuoren kuuluisesta kirsikkapuistosta. Oli pakko tulla nyt itekin katsomaan, että mitä täällä on tapahtunut, kun jengi hyperventiloi tuolla mediassa. Ja en ota kantaa tilaaja enkä Helsingin kaupungin tekemiin sopimuksiin, enkä siihen, että mitä urakoitsijat on sen enempää tehnyt. Tai siis urakoitsijat on tehnyt varmaan sen, mitä on tilattu. Mutta nopea vilkaisu. Mitä tää on syönyt? Ennen kuin siellä ihmiset vetää agonalaisia vetoja himassa ja pelkää, että täällä puut kuolee, niin ensisilmäyksellä voin todeta, että vetäkää happea. Ensi kesänä Hanami on hienompi kuin koskaan. Mutta tsiikatapas vähän lähempää. Tähän on suurimmaksi osaksi otettu kuivia oksia pois, jotta valo tulee tänne puiden sisään. Tässä menee pyörätie ja täältä on selkeästi otettu oksia pois, mitkä tulee tähän pyörätien päälle. Ja tässä on lakisääteinen oksakorko, jotta ei fillaristit saa oksansa päähän. Ja täältä on ihan oikeaoppisesti otettu kilpailevia oksia ja tämmösiä haaraliitoksia veke, jotta ne ei tuu repeämään sitten myöhemmässä vaiheessa. Eli toisin sanoen ne, kuka täällä on tehnyt, niin ne on pelastanut nämä puut. Tää on siis mun mielipide. Mutta se mun mielipide tulee toteen ensi keväänä, kun tää alue alkaa kukkimaan. Niin tämähän kukkii aivan jumalattoman hienosti. Ehkä varmaan hienoa Hanami, mitä koskaan ollut. Mä veikkaan, mutta sitähän ei koskaan tiedä. Eli täällä on tällaisia rakenteellisia vikoja, jotka olisi pitänyt korjata jo silloin, kun nämä puut oli nuoria. Eli näillähän pitäisi tehdä rakenneleikkaukset paljon aikaisemmin mitä nyt. Mutta nythän täällä on tehty sit sillä, että on otettu oksia pois, oksapainoa, jotta tuo latva, kun se kasvaa tosta, niin ei repäse tätä koko pelahoitoa rikki. Jos tää puu esimerkiksi kuolee, niin ei se tosta oksan poikkamisesta kuole, vaan sehän johtuu tästä, että tää on halkupuu. Eli sanoisin nyt näille ihmisille, ketkä täällä on vouhottaa ja itkee, niin ottakaa happea, perehtykää asiaan. Se ei ole ihan niin kuin miten tuo sosiaalinen media lumipyörällä menee. Monessa puussa eli jos mä olisin täällä ollut, niin mä olisin ottanut vielä enemmän lykkyjen alle. Hyvä. Eli yhteenvetona, niin mun mielestä täällä nyt ei mitään suurempaa hätää. Tuskin tulee yksikään puu kuolemaan. Hanami on hieno ja sitten kenen toimesta niitä nyt jatkossakin leikataan, niin täällä olisi vielä aika paljonkin leikattavaa. Kuiva oksa, täällähän keskeytettiin työt, niin ei muuta kuin rohkeasti hommia. Tää on makea puisto ja hoitoleikkaukset on osa näitä puitten hoitoa. Ne pitäisi tehdä aina mieluummin vähän niinku ajoissa silloin kun puut on nuoria, eikä sit kun on tulossa väärin haaraliitoksia ja ne on repeämässä. Mutta ei mitään, ilon kautta kevättä kohde ja nautitaan puista ja puutarhoista. Hyvää kevättä kaikille, ilon kautta.